Ja kylmäkahvikuppi X18han on siitä historia, että tämä saattaa jopa olla viimeinen kylmäkahvikuppi, koska alun perin nämä meidän turnauksemme on määrätty niin, että jokaiselle on oma kotiturnaus. SY-kilpailu Oinos Janille, Nahkielan kierros minulle, tämä kylmäkahvikuppi Rupposvillelle ja Näppisjullelle sitten tuo lastunmestaruus. Ja nyt Rupposville on vähän ollut tämän omansa suhteen mielellä, jotenka me nyt vedämme tämän ja mietimme sitten tämän asetusta ensi vuonna. Ja tässä tosiaan lähtee ensimmäinen rata, on tässä komeaa, pitkää mäkeä, tänne on 7 tölkkiä per henkilö. Arriba muchas bueno cervecere. Por favor. Paska. Kotimainen. Tää meni ihan päin vittua nyt hei. No vittu! No se... Miten helvetissä? Mulla on aivan varmasti jäänyt tuo. Mä en pääsen täältä enää ylös. Pääsen. Mä oon vähän yllättynyt siitä, että yksikään tölkki on tähän ylärinteeseen vielä. Kun tää on just tommonen koukkuroinen mäkittäjä, niin vois olettaa, että siinä olisi muutama jäänyt. Kyllä. Just tommonen Alisallakin on neljästä tölkistä niin kaksi meinannut jäädä, mutta ei ne ole suostunut. Niin. Kaikki on vielä auki. Kato! Mitä väliä, mä oon hävinnyt tän jo. Jotkut väittää, että tää ei oo... Ah! Mikä vittu? Vaarallinen urheilulaji. Oh, meni se vähän pidemmälle kuin toi Juliuksen. Lähdemme suorittamaan rataa numero 2. Ja Julius jäi aika pahit tossa ekassa radassa, mutta tilanne voi vielä seuraavana kilpailupäivänä muuttaa radikaalisesti. Tässähän sitten vähän vaan haetaan sitä, että kumpi lähtee seuraavaan kisapäivään kärjessä, minä vai Olisa? Laita vittu! Suklaamakos ja kondome on. Purista perseellä! Vittu! Pärkele! VPC:n akka. N. Y. T. Nyt. Ei tästä. Vittu! Tää on kyllä niinku paskojen paskalaji. Nyt meillä alkaa täällä sitten kyllä kuppi X18 toinen kilpailupäivä. Kolmas rata, 8 tölkkiä tuonne rinteeseen ja tilanne on kutkuttava. Näppisjullit on jo vähän jäänyt, heillä on 50 pistettä. Toisena olen minä 108 pisteellä ja kärjessä on sitten Alisa Wickman, niin muutettu, 118 pisteellä.
Mutta ei hätää, koska tämä on tasa-arvojen laji, niin aion pitää hyvin huolen siitä, että nainen ei tätä voita tänäkään vuonna. Samaan kasaan kaikki, perkele! Niin hyvä vauhti ja niin on potentiaali, mutta sitten se on joku perkeleen kivi. Pitun kylmä koski. Voi pillu. Joo, todellista. Ei vittu. Kuset itse. Matti. Ei mä käynyt vittu munaa. Ei enää. Älä huo vaar! No, se. Olisi paskemminkin voinut mennä se pyöntö, niin otetaan osa matkalla jo. No niin, kylmäkoskikuppi on saatu päätökseen. Kisahan oli äärimmäisen tiukka. Ainakin kahden ensimmäisen osallistujan kohdalla. Kolmanneksi tänä vuonna 143 pisteellä on sijoittunut Julius. Ei liene yllätys. Turnauksen voitti 221 pisteellä. Oi. Paljon kakkosella pisteellä? Pisteero oli 9 pistettä. Eli 212 oli seuraavalla. Okay. Ja turnauksen on voittanut Alisa Wickman. Ja viimeisen kisan pisteet Alisa 103, Afa 104 ja Julius 93. Vittu! Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Hyvää yötä. La cucaracha! La cucaracha!